Pyöräsankari Miikka tässä, moi. Tervetuloa tanssimaan fillaritanssia. Pyöräsankarit on Koululiikuntaliiton Sankarit-perheen tuorein jäsen. Ja nyt lähdetään tanssimaan. Tätä tanssia voit tanssia sanomalehdistä tehdyllä ohjaustangolla ja kypärällä tai sitten kokonaan ilman. Tanssi lähtee liikkeelle tsekkaamalla pyörä ja varusteet intron aikana. Ensin pumpataan ilmaa renkaisiin, sitten kiinnitetään kypärä, sen jälkeen heijastin ja lopuksi tsekataan jarrut. Ja sitten ollaan valmiita itse tanssiin. Tanssi alkaa kertosäkeestä. Ensin katsotaan vasemmalle ja oikealle 2 kertaa. Sitten lähdetään ajamaan ja siirrytään ajoradan oikeaan reunaan. Sitten annetaan käsimerkkiä ja tehdään käännös. Tämän jälkeen annetaan äänimerkki ja ohitetaan vasemmalta. Ja kertosäkeistö oli siinä. Tämän jälkeen lähdetään suojatielle taluttamaan pyörää. Ja mennään takaisin. Sitten tullaan pihatielle ja ajetaan siellä mahdollisimman hiljaa. Tämän jälkeen eteen tulee koiran jätöksiä, jotka kierretään. Sitten tulemme liikennevaloihin ja tasapainoilemme siellä, kunnes valo vaihtuu vihreäksi. Kas näin. Ja siinä oli meidän toinen osuus. Sen jälkeen tulee jälleen kertsi, eli katse. Ja lähdetään ajamaan. Ja siirry oikeaan reunaan. Käsimerkki. Ja käännös. Äänimerkki. Ja ohita vasemmalta. Seuraavassa osiossa tarvitaan ajotaitoja. Ensin lähdetään ajoradalle kaatuneen puun alitse. Sen jälkeen keulitaan katukivetyksen yli. Sitten vaihdetaan toisen käden tilalle jalka. Ja sitten tulee freestyle-osio, eli aja ihan niin kuin lystää. Kas näin. Ja sitten lopuksi vielä kerts, eli katse ja aja ja siirry oikeaan reunaan. Käsimerkki ja käännä, äänimerkki ja ohita vasemmalta. Ja näin on kaikki valmista tanssia varten. Pumppaa. Kiinnitä kypärä. Kiinnitä heijastin. Ja tsekkaa jarru. Katse. Aja. Siirry oikeaan reunaan. Käsimerkki. Käänne. Äänimerkki. Ohita. Ja taluta suojatiellä. Aja hitaasti. Ja kierrä. Ja liikennevalo. Ja vihreä. Katse. Aja. Ja oikea reuna. Käsimerkki. Käänny. Äänimerkki. Ohita. Ja kaatuneen puun ali. Keuli. Ja tempuile. Freestyle-osio. Ja katse.
aja. Oikea reuna. Käsimerkki. Käänny. Ja äänimerkki. Ohita. Ja näin ollaan päästy perille.